jos Suomi siis menisi jatkoon ja niin kuin, voi sanoa, että yllättäisi Italian, voi menisi jatkoon ja näin, niin todennäköinen vastus on sitten tämän Unkarin pari, joka se nyt sattuu olemaan, on todennäköisesti siis Serbia tai Venäjä, tai siis olisi Serbia tai Venäjä tai Unkari, ja mä väitän, että Unkari kyllä hävii sen matsin. Serbia vai Venäjä, kumpi olisi mieluisampi siinä kohtaa? Mä oikein tiedän. Niin, tässä on ehkä niin kuin helposti tulee mieleen, että Venäjällä on niin kuin iso äijä siinä keskellä ja kaksi isoa äijää keskellä, mutta en mä nyt tiedä. Ja siis etulinja ihan törkeä, niin se on kurvaa, no ihan jäätä. Niin, ehkä se tavallaan niin kuin tuntuu huonot määrittelyt, mutta en mä nyt tiedä, että silleen, niin kuin, minun Markkasekki kanssa aika hyvä paikka. Ja viime sarkkamaatsi Venäjä vastaan, niin Markkamaatsi tekee ihan hyvää työtä Moskoviin vastaan kanssa. Ei siinä ole tavallaan preferenssiä. Molemmissa on mun mielestä niin kuin omat heikkoutensa ja voi iskeä. Ja siis Serbia on mun mielestä ollut huono näissä kisoissa niin kuin ihan oikeasti. Että ne on, kyllä ne on niitä niin kuin matseja voittanut, koska ne on helkkarin kokeneita ja ne saa sen matsin muuttua todella rummaksi hetkessä, mikä on niin kuin, missä Puolakin onnistui Suomeen vastaan ja Ranska hetkittää Suomeen vastaan ja se on siinä mielessä inhottava. Mutta Venäjä tarjoaa mun mielestä selvästi isompia haasteita kuin Serbia. Serbia puuttuu niin monta tärkeitä jätkää tuossa ja Sasun kun laittaa parhaaseen pelaajaan Bogdanovicin, niin mä en yhtään luule, että se on niin kuin huono matchup. Mutta eka pitäisi tosiaan toi Italia klaaraa. Muut ottelut lauantaina, jos lähdetään noita neljännesvälieriä vähän spekuloimaan. Me ei sunnuntai matse ei tietenkään tässä kohtaa vielä tiedetä, kun ne ratkeaa vasta huomisissa peleissä suuremmassa osaksi. Me tiedetään aika paljon. Lauantaina Suomi-Italian ohella nähdään Slovenia-Ukraina. Pitääkö tästä keskustella? No, 30 pinnaa Slovenialla. Se oli selkeä. Rakit sekä 30. Kreikka-Liettua. Kreikka on ollut todella pettymys. Liettua on aika määrätietoisen hyvä joukkue siinä, missä ne tekee. Minkälaisia jengiä sinä tiedät? Niin kuin kaikki tietää, mitä ne tekee, mutta ne liikkuu tosi hyvin ja niin kuin jauhaa omia settejä pitkälle, niin Kreikalla tulee olemaan aika vaikeaa. Kreikka varmaan vähän isompi jengi, mutta ei mitään ratkaisevia ja tui mun mielestä kuitenkaan. Aika nappipelin saisi Kreikka pelaa, että onnistuisi niin kuin mun mielestä Liettua haastaa. Liettua on mun mielestä kolmen parhaan jengi joukossa näissä kisoissa. Samaa mieltä. Oot se Liettua? Joo, samaa mieltä. Joo, just niin. Ranska-Saksa. Ranska on... Ei ole vakuuttanut mua. Ei todellakaan, siis niin kuin missään nimessä. Ja mun käy jopa niin kuin De Colo sääliksi vähän, koska mun mielestä De Colo on parempi pelaaja kuin mitä sen ympärillä on tällä hetkellä. Ja taas niin kuin tänään toi Furnierin sekoilu niin kertoo tästä aika paljon. Joo. Aina kun mä katson Furnierin, mä en tiedä, että onko se hyvä pelaaja. se tekee niin kuin missä vaan taso se pelaa. Niin voi tehdä 18 pistettä ja täällä ja sitten niin NBA:ssakin se niin kuin skoraa, mutta ei se silleen niin kuin ole sellainen pelaaja oikein, musta tuntuu, joka niin kuin oikeasti auttaa sua. Mun mielestä se tosi kuvaava oli viime pelissä, heitti kolmosen, tasotti, tai vei tyyliin, itse asiassa vei johtoon Ranskan Suomeen vastaan ja sitten sama heti vastakkain syökkäys Rikko Koivistoa 3 pisteen heitossa. Että se on kerta Furnierin niin aika semmoinen 20 sekunnin pätkä, joka kertoo aika paljon, tai 10 sekunnin pätkä. No, Ranska on vähän niin kuin, että okei, niin kuin De Colo ainakin niin kuin pitäisi olla niiden hyökkäyksessä vähän niin kuin, vaikka se kakkosta pelaakin, niin pointin ominaisuudessa juoksee paljon settejä sen kautta, mutta se on mun mielestä, että Ranskalla ei ole oikein niin kuin pointin paikan niin kuin vähän ongelmaa, että mun mielestä Örtel on ihan maailmanluokan pelaaja ja sen yhden pelin Puolaa vastaan ratkaisi ihan yksin, niin kuin teki 15 pinnaa vikaseräs, mutta muuten mun mielestä ne kun peluttaa Westermania vähän saman verran, niin kuin, ei mun mielestä läheskään saman luokan pelaaja. Se on ollut vähän ongelma, niin kuin, ja nyt Diottikin on alkanut saamaan vähän runia siinä, niin siinä on mun mielestä niin kuin, tärkeimmän pelipaikalla on tuollainen, niin kuin, en mä tiedä, onko niitä se kannustaa vai mitä, mutta niin kuin, ainakin mun silmään se on vaikuttanut, että ne ei aina ihan täysin tiedä, niin kuin, kuka sitä jengiä johtaa sillä. Se ei myöskään yllätä, että Antti Nikkarinen väittää, että pointti on tärkein pelipaikka, se oli ihan selkeä jossain vaiheessa. Saksa, myös pitkä urheilullinen jengi. Muutama todella mielenkiintoinen pelaaja. Mä Benzingistä mä tykkään helkkaristi näissä kisoissa. Schröderistä mä taas en tykkää ihan niin paljon. Mä oon tykännyt Schröderistä enemmän tässä kisoissa, kun mitä tykkäsin NBA-pelaajana. NBA-pelaaja se laittaa enemmän silleen vastaatseen, mutta kyllä se niin aika dynaaminen tuossa on ollut kuitenkin. Sen edessä on vaikea pysyä kyllä, ja mä niin kun näen, että Ranskalla on hirveästi vastaus kyllä siihen. Ranskalla on oikein isot äijät varmaan
palloscreeneissä pysty sitä mitenkään pitää poissa 3 sekunnista. Sitten just niin kuin mikä on niin tällä tasolla se niin kuin pystyy ihan kaikkeen isojen yliä ohi viimeistelemään niin kuin NBA:ssa. Ne niin kuin parhaimmat heidon torjujat antaa sille vähän ongelmia, mutta täällä ei kyllä varsinkaan Ranskalla ole kyllä oikein ketään, ketä sitä niin kuin pysäyttäisi, kun se tulee pikkaroolista. Saako se jatkoa? Aika lähellä mun mielestä. Aika lähellä. Sitten sunnuntaina meillä on yksi aletti ottelu, Espanja-Turkki. Turkin ainoa etu lienee kotietu, mutta nuo sunnuntaiottelut on hiukan vaikea spekuloida. Me tiedetään, että Montenegro, Kroatia, Unkari, Venäjä, Latvia, Serbia on ne muut jatkoon menevät joukkueet, mutta me ei osata sanoa tässä kohtaa, että ketkä pelaa vastakkain. Me osataan sanoa, ketkä ei pelaa vastakkain, mutta se ei ole nyt niinkään oleellista. Ennen pudotuspelejä laitetaan kuitenkin jonkin sortin veikkaukset mestarit tässä kohtaa, kun me ollaan alkulohot nähty ja tiedetään suunnilleen, että mitä sieltä on tulossa. Mika, sä voit startata tämän. Espanja voittajana on pelannut 1 oikean pelin tähän mennessä. Ja ne on niin kuin paljon parempia tässä turnauksessa kuin kaikki muut. Jossain joukkueessa voisi olla sellainen oikea laiturikombo, joka vähän hajottaisi niin, tai näyttäisi niin heikkoutta sillä tavalla laidalla. Mutta Kroatia oli vähän niin kuin sinne suuntaan. Niin, vähän niin kuin jotenkin siihen suuntaan, mutta muuten ne on muistakaan paljon parempia tässä. Onko ketään, joka voisi voittaa yhden pelin? No mä haluaisin nähdä, kun Slovenia pelaa niitä vastaan. Mä haluaisin nähdä, kun Dragic pääsisi polkea oikeasti. Kyllä. Se olisi se mielenkiintoinen peli. Joo. Mitä sanottu? No vähän samaa mieltä, että vaikea nähdä, että niin kuin mikään joukko olisi ainakaan Espanjaa parempi, mutta tietenkin yhdessä pelissä voi käydä mitä vaan. Et yksi kylmä heittopäivä tai yksi loukkaantuminen tai mitä vaan, niin se on ihan eri peli. Mutta niin kuin nämä tiedot, mitä on, niin osaa niin kuin just pystyä sanoa, että mikä jengi olisi Espanjaa parempi ainakaan. Mites muuten kotikisat? Ne on nyt saatu, tai tämä kotikisat on hassu termi, koska no, kotilohko, A-lohko hoidettu pois alta ja kyllä on ainakin niin kuin vähintään saavutti ne odotukset, mitä mä olen itse tuohon niin kuin laittanut, että A, Suomi pelaa näin hyvin, ja B, fanimeininki on noin jäätävä. Joo, en mä tiedä, mitä enempää olisi voinut odottaa. Puhdasta peliä tietenkin, mutta kyllä mä olin varma, että halli täyttyy, että on hyvä meno. Että se ei niin kuin sinänsä yllättynyt. Et musta oli vaan hieno nähdä, että se niin kuin oikeasti se odotukset tuli täyteen, niin kuin sä sanoit, ja tuskin Suomi olisi 4 peliä noit maita vastaan missään muualla ehkä voittanut kuin Helsingissä. Tulee, että saattaa voisi kantaa johonkin niin kuin pidempään kehitykseen myöskin. No, vaikea nähdä, miten ei, että yli 500 000 katsojaa joka pelissä ja ihan varmasti 12 000, mitä tuo hallissa on ollut, niin on ollut tuhansia uusia katsojia. Ja nyt kun on nämä pelit käynyt kattoon, niin olisi vaikea nähdä, että okei, nyt se on nähty, että enpä käy korista kattoa enää, vaan kyllä se on todennäköisesti uusia katsojia tuossa. Kyllä tämä mun puolesta ainakin ylittänyt niin kuin kaikki odotukset aika reilusti, että se, että kuinka hyvin Suomi on pelannut, se minkälaisia matsit on vaan ollut. Sillä, että ekat 3 peliä varsinkin, niin siinä oli niin kuin aikamoinen show pystyssä. Ja, kyllä niin kuin, on ollut aika siistiä, kyllä mä luulen, että tämän muistaa ihmistä aika pitkään. Mä luulen kanssa, ja mulla on niin siisteimmät jutut on sitten, siis ihan varmasti tulee niin kuin väkeä lisää lajin puolelle. Mä luulen, että jopa toivottavasti kantaa korisliigaan ja alkaa löytyä niin kuin enemmän ehkä katsojia sinne ja enemmän näkyvyyttä ja pikkuhiljaa ehkä myöskin niin kuin sponsoreita ja rahoittajia, kun ymmärtää, että on oikeasti aika iso asia eikä mikään tämmöinen buumi mun mielestä enää tässä kohtaa, vaan nyt puhutaan niin kuin noususta. Mä luulen, että kuitenkin se isoin kasvu ja se isoin merkitys nähdään sitten 15-20 vuoden päästä, kun ne junnut, jotka on tämän takia aloittanut tämän lajin, niin alkaa kasvamaan aikuiseksi ja sitä myötä myöskin, että niille jätkille, jotka oikeasti aloittaa sen takia, että mä haluan olla susiengissä mukana, mä haluan pelaa korisliigassa, mä haluan pelaa NBA:ssa, niin niistä jos tietty prosentti varmaan niin kuin voi ennakoida, että myös niin sanotusti laittaa rahoiksi, niin sieltä myöskin tulee sitten ne lopulliset sijoittajat varmaan siinä kohtaa tai sitten tietenkin niiden vanhemmat, mutta mä luulen, että se on niin kuin tämän lajin kasvun kannalta niin se ehkä se oleellisin asia sitten. Joo, no se on varmaan aika turvallista sanoa, että tuskin tästä mitään haittaa on ainakaan Suomi-korikseen ollut. Että niin kuin, se on kyllä. Hot take. toivottavasti vakuutettiin FIBAn ihmiset sen verran, että emme 50 vuotta seuraaviin kotikisoihin. Että jos nämä lohkot tälleen jakautuu, niin niitä on varmaan vähän enemmän jaossa, niin toivottavasti tästä tulisi
ei nyt vuosittain, mutta niin kuin 10 vuoden välein Helsingissä kisa. Just näin. Playerit käyntiin lauantaina. Huomenna vielä tiedetään sunnuntai-ohjelma, mutta lauantaina Suomi pelaa 18.45 Italiaa vastaan. Sen jälkeen me ollaan täällä taas jahomassa ainakin Mikan kanssa ja vieras ilmoittaa myöhemmin, mutta kyllä tämä aika huikeat aikaa eletään, että ennen kuin päätetään, niin onko jotain tässä kohtaa vielä viimeisiä kuuluisia sanoja? Trygvi Liinasson pelasi tosi hyvin sen 4 minuuttia. No, mun piti kysyä, että sun kämpipelaaja ei päässyt hirveästi kentällä. Pelasi tosi hyvin sen ajan, oli kentällä. Se ei tätä yes, mutta kiitoksia Antti, kun pääsit ja jatketaan tästä.